Tervetuloa valmentaja tällaisen pienen tiedotus kautta kiitosvideon pariin. Tosiaan on muutama asia, mistä pitää teille tiedottaa, mutta ensin täytyy kiittää teitä kaikki, nimittäin kanavalla on tovisti paukkunut rikki 400 tilaajaa, ja se on kyllä sellainen luku oikeasti, että huh, hei, ja tuntuu, että joka välissä saa sanoa, että mä en ikinä uskonut, että teitä olisi näin paljon siellä, mutta tää on niinku 400 alkaa oikeasti olla jo sellainen luku, että huh. Ja kiitoksia siitä. Spessua siihen on miettinyt, mutta se on sen verran vielä, sanotaanko, piirustuspöydällä, että mä en tiedä, tuleeko siitä ikinä mitään. Se on niin kuin mun monet ideat, mä tykkään heitellä itselleni haastavia ideoita ja silleen, että hei Valmeri, katoppa sä oot tehty tällaisen jutun. Ja sit se on sellainen, että jälkeenpäin joutuu sanoa itselle, että hei, tää menee nyt pöytälaatikkoon ja pysyy siellä kuulee, että ei sulla ole resurssia tällaisia tehdä. Mä en sano siitä mitään muuta kuin, että mulla on se konsepti niinku päässä, mut sisältö oikeastaan kaikki puuttuu ja mä tiedän, että se sisältö tulee olemaan haastava tehdä. Et se on kiva miettiä tollain hieno iso konsepti ja miettiä, että hoo, tästä tulee niin mahtavaa, kun sä saat tän tehtyä, mut saatko sä se tehtyä, niin se on ihan asia erikseen. Se on todellakin jää nähtäväksi. Mut täytyy sanoa, että on hienoja asioita tullut koettua tän kanavan kanssa. Totta kai sinne mahtuu negatiivisia asioita, mutta sanotaan 90% asioista sellaisia, että ei ole kyllä kadottanut niin kuin päivääkään sitä, että on tullut avattu tämä kanava. Eikä kaikki voi aina olekaan silleen, että jee, mahtavaa, kivaa, aina upeeta. Mutta pitää miettiä silloin, jos on jotain mikä niin kuin tökkii, että mikä se on, mikä tökkii ja mitä voi muuttaa omassa tekemisessä, että se ei tökkisi enää jatkossa. Ja että se olisi jatkossakin mielekästä se tekeminen itselle. Se kuitenkin lopulta ratkaisee sitten, että katsoo kukaan niitä sun videoita, jos sä itse niin pidät niistä sun videoiden tekemisistä, tai jos sä et pidä niistä, niin se on varmaan, että kukaan ei katso niitä, jos sä itse tykkää tehdä niitä. Mutta jos mennään näihin tiedotusasioihin, niin otetaan se tärkein ensin ja sanotaan, että PlayStation 4 ja HDPVR 2 on ennakkotilattu. Vaikkei rahaa oikeastaan ollutkaan, mutta onneksi pelaajalla on monet maksutavat. Joten se kyllä tulee, mutta tuskin, tai ne tulee, mutta tuskin julkaisusta. Eipä tätä Sony muutenkaan olla kapturointiin valmis ihan julkaisusta, kun se HDCP-blokki on ilmeisesti vielä olemassa. Olen yrittänyt ihan huvikseen Twitterissä pari kertaa siltä jotain Sony, en mä tiedä mikä presidentti se on siellä, mutta joku kuitenkin on. Herra Yoshida on yrittänyt viittailla, että mikähän mahtaa olla aikataulu tähän patchiin, että koska se HDCP-blokki ohjelmistollisesti poistetaan softapuolella pelaamisesta, sehän on lähinnä varmaan sitten Blu-ray-puolelle ja Netflixiin jää se blokki. Mutta eipä ole herra Yoshida vastaillut Twitterissä mitään yllättyneet, voi nostaa käden ylös nyt. Ja ei mitään tietoa, koska se tulee, mutta kaipa se tulee, eikä ne voi enää sitä sanoa, että no eipä tukkaan. Siihen päälle pitäisi vielä PlayStation Plussa hommata ja pelejä pitäisi hommata ja joulu on tulossa ja veronpalautuksia on tulossa hieman yli 100 euroa pelkästään, joten kyllä tässä nyt on sellainen tilanne, että huh, heijaa taas rahallisesti, mutta eikö tästä jollakin lailla selvitä jotain pelejä saada. Tää ainakin laite saadaan nyt kököttää tuohon pöydälle, jos ei mitään pelejä saadakaan. Ja ehkä sieltä PlayStation Plussa pelikirjastosta jotain pieniä pelejä sit naputellaan siellä innoissaan uudella konsolilla. En tiedä sitä, mutta katsotaan nyt millä mennään. Onneksi ei mätkyjä sentään tullut verottajalta. Se olisi vielä tähän puuttunut, että mätkyjä. Toinen oikeastaan vähän isompi asia on sellainen, että mä tiedän, että mun videolla kaikuu aika runsaasti ja se on oikeastaan ollut aina ongelma, mutta nyt se on varmaan vielä isompi, kun mulla laitettiin mattovaihtoon ja mulla ei vieläkään ole nyt uutta mattoa. Mutta mä oon nyt yrittämässä tehdä asialle jotain. Mä oon tuossa varmaan sanotaan vuodenvaihteen jälkeen, että toivottavasti ehkä syväturi käy, saan tänne hienoa kerrostaloasuntoon, niin vuokra-asuntoon, niin asennettua jotakin tällaisia paneeleita, mitkä vähän niinku
pitäisi parantaa tämän tilan akustisuutta. Tämä on tällainen vähän hassu tila itse asiassa. Vähän niin kuin yksi iso tila oikeastaan. Sen takia täällä kaikuu niin maan perusteellisesti. Ja se on oikeastaan sellainen asia, millä ei oikein videoeditoinnillisesti pysty tekemään mitään. Mä oon yrittänyt sitä tutkia, mutta mä oon saanut sellaisen käsityksen, että kaiku on sellainen asia, millä on todella vaikea tehdä mitään. Jotain ihme invert-kikkoja ja jotain joidenkin tiettyjen aaltojen poistamisia mä oon lukenut, mutta ne on sellaisia ääniammattilaisten hommia, ääniammattilaisten foorumeilla, mitä mä oon lukenut, että mä en niinku, mulla ei ymmärrys riitä, mä oon tyhmä ihminen, mulla ei riitä ymmärrys semmoiseen, miten sitä niinku lähdetään duunamaan, semmonen juttu. Joten vähän aikaa varmasti kaiku vielä on riasana, mä tiedän, se on varmasti ärsyttävää, mutta siihen nähden, miten ärsyttävää se on, niin yllättävän vähän ihmisiä on ollut kommentoimassa, että hei, sun videolla kaikuu aivan mahdottomasti. Kolmas asia, ja se ehkä oikeastaan itselle ikävin asia, ja asia, mistä pitää teille tiedottaa, on Dead Space 3 pelailu, ja mitä sille kuuluu, mitä se tulee tapahtumaan. Se on ehkä niinku huonoiten manageroitu pelailu tai hallinnoitu pelailu ikinä missään. Se on kestänyt varmaan yli vuoden päivät mulla ja julkaisuus on koko ajan ollut hirveet taukoja. Mä en oikein tiedä mikä siinä niinku on tökkinyt mulla, mutta mä oon tähän asti ollut sitä mieltä, että siitä huolimatta, että se on aivan surkeasti hallinnoitu pelailu ja kukaan ei varmaan pystynyt seuraamaan tarinaa millään lailla ihan alkujaksoja lukuun ottamatta, sanotaan näin. Silloin sai ehkä pidettyä jonkunnäköistä julkaisutahtia siihen. Toki mulla oli kaikennäköisiä laitteisto-ongelmia välissä ja oltiin senkin takia jo muutama kuukausi pimeänä keväällä kanavalla, mutta niin kuin, en mä paluunkaan jälkeen ole saanut sitä vissiin kuin 2 vai 4 jaksoa. Vissiin 2 jaksoa ulos ja mä oon nyt ollut taas mitä, 3 kuukautta vissiin taas aktiivisesti tekemässä videota. Että tää on kyllä niinku todella surkea tilanne ja olin tosiaan tähän asti sitä mieltä, että tehdään se loppuun siitä huolimatta, mutta kun te katsotte tätä videoa, niin te tuutte huomaamaan, että se Dead Space 3 on sieltä poistunut, ei siitä tule mitään, sitä ei kukaan pysty seuraamaan sitä tarinaa, mulla ei itselläkään ole oikeastaan kaikista jutusta tarinasta mitään haju, okei, siinä ei tarina sinänsä ole, se on aika hepponen tarina sen kummemmin spoilaamatta, mutta kuitenkin sitä ei varmastikaan ole kukaan pystynyt seuraamaan. Ja toinen juttu, mikä mua ärsyttää omassa tekemisessä siinä, mikä vaikuttaa myös tähän skräppäämiseen, on se, että mä oon niinku pelimekaniikoiltaan mennyt sen niinku ihan laput silmillä tai niinku miten se peli toimii. Mä oon monia juttuja etsinyt silleen vaan, että nyt mä oon jälkeenpäin huomannut, kun mä oon katsonut jonkun toisen satunnaisen videon, jonkun toisen ihmisen videon siitä Dead Spacesta, että ai, siellä oli tommonenkin juttu, noinkin olisi pystynyt tekemään niin, että ei Valmeri on niinku, mä oon siellä mennyt alkupäässä, kun niitä juttuja on varmaan ehkä jossain Workbench-tutoriaaleissa, en nyt sen kummemmin spoilaa päätä sanon vaan nimenä tai asiana ton Workbench, minkä varmaan kaikki nyt Dead Spacein pelanneet tietää, ettei sen enempää pysty spoilaamaan siinä, mutta niin kuin, siis se miten se on muuttunut ja mitä siellä pystyisi tekemään, niin jotkut sellaiset asiat mitkä on niin kuin, vois helpottaa todella paljon, niin mä oon huomannut niin kuin, vasta nyt, kun mä oon kattonut, miten joku toinen vetää, että ai, se on tommonenkin juttu, niin hyvä. Mutta siis se nyt vaan jää, koska mä oon hoitanut sen niin huonosti ja siinä ei enää mitään jälkeen. Mutta jotta lopeteltaisiin taas positiivisella nuotilla, niin meikäläinen jatkaa nyt videot tekemisiin ja lähden varmaan editoimaan seuraavia videoita tästä näin, kun tämän saa duunattua. Ja kiitoksia vielä kerran kaikille 14 tilaajasta ja koetetaan jatkossa manageroida kanavaa ja kaikkia pelaajia hieman paremmin. No niin, nähdään seuraavien videoiden parissa. Moi moi!